Kiitos. Noin, hyvät kuulijat. Ja tämän sairauslähtöisen työpajan, mehän onnistumme näin, kun nämä muiden työpajon tahojen toimenpiteet lähtevät käyntiin, niin näin saadaan myös sairaudet ehkäistyä. Olen Elina Kupiainen ja työskentelen vastaavana työterveyslääkärinä ABB Oy:ssä ja työssäni tuen ja tutkin työkykyä. Ja tässä työryhmässä olen ollut mukana Suomen työterveyslääkäriyhdistyksen edustajana. Valmistelin tämän sairauslähtöisen työpajan yhdessä Kaisu Pitkälän kanssa. Ja työpajaan osallistui tämä lista asiantuntijoita ja kiitän kovasti kaikkia asiantuntijoita, jotka olivat mukana tässä työpajassa. Me käsittelimme sitä, että miten sosiaali- ja terveydenhuollossa ehkäistään diabetes, valtimosairaudet, muistisairaudet, astma ja keuhkoahtaumatauti. Meillä oli primaaripreventio näkökulma näihin sairauksiin. Ja ne, mitä me käsittelimme, oli sosiaali- ja terveyspolitiikka, sote-palvelurakennusuudistus ja preventio koko elämänkaaren ajalla, viestintää, digitalisaation tuomia mahdollisuuksia ja elinympäristön muutostarpeita. Ja aion tuoda tässä näin ihan niin kuin semmoisia konkreettisia ehdotuksia, että miten sairauksia voidaan ehkäistä. Ja ensimmäisenä on sosiaali- ja terveyspolitiikan näkökulma, eli terveellinen ruoka- ja ruoanlaittotaito suomalaisille ja myönteinen viestintäpolitiikka tähän sosiaali- ja terveyspolitiikkaan. Savuttoman Suomen politiikka ja luontoaskel, eli immuniteetin vahvistaminen osaksi suomalaista terveyspolitiikkaa. Tämän tulette näkemään kautta linjan tässä mun esityksessäni, kuinka vahvasti me käsittelemme ihan uudenlaista ajatustapaa sairauksien ehkäisyyn. Ja se on myös muistettava, että sosiaali- ja terveyssektori ei ratkaise preventiota yksin, vaan tässä tarvitaan kaikkea suomalaista politiikkaa. Ja terveys on huomioitava siis kaikessa päätöksenteossa ja sen pitää perustua tutkimustietoon. No, maakunnissa. Mitä maakunnissa pitää sitten tapahtua? No, siellä pitää painopiste olla preventiossa, koska sehän on niin kuin rahanarvoinen asia, tuhannen taalan paikka. Ja tähän pitää niin kuin kannustimet saada tukemaan preventiota, että preventiosta niin kuin maksetaan, kun sitä hyvin tekee. Ja preventiotyötä pitää johtaa ja meillä pitää olla osaavia johtajia ja ehdotamme, että maakuntiin perustetaan terveyden edistämisen johtajan tehtävä. Ja myös ehdotamme, että palveluntuottajien palveluihin he osaavat kuvata tämän luonnon ja terveyden yhteyden. Hyvin tärkeää on saada yhteistyörakenteet kuntoon ja hoitopolut sujuviksi perusterveydenhuollon, työterveyshuollon, erikoissairaanhoidon ja kolmannen sektorin välillä niin, että vältetään päällekkäistä työtä ja sovitaan siitä, että kuka mistäkin asiasta vastaa. Maakunnissa pitää olla työikäisten työkykyä seuraava ja edistävä johtoryhmä ja myös ikääntyvien toimintakykyä seuraava ja edistävä johtoryhmä. Ja eri väestöryhmien erityistarpeet on maakunnan vastuulla. Ja on hyvin tärkeää, että toiminta on asiakaslähtöistä niin, että me muistamme sen, että asiakas on keskiössä. Ja tässä voisi olla esimerkiksi asiakasraati maakunnissa sellainen elin, jonka kanssa tehdään yhteistyötä. No, mitä sitten sote-palvelujärjestelmät kunnissa? Niin sekin tulee virittää sairauksien preventioon. Ja mitä keinoja voisi olla tai on erityisesti, on tämä kouluterveydenhuolto keskittymään lihaviin lapsiin ja syrjäytymisuhassa oleviin perheisiin. Äitiysneuvolassa on keskiössä raskausdiabeetikot ja hyvin tärkeää on siis äitiihin ja perheisiin vaikuttaminen. Ja nuoret aikuiset on meidän toinen ryhmämme, että mitä sitten koulu- ja opiskelijaterveydenhuollon jälkeen, jolloin lähdetään omin siivin elämään. Ja työterveyshuollossa ja perusterveydenhuollossa keskitytään riskiryhmiin ja seulotaan heitä ja autetaan heitä. Ja ikääntyvillä on ihan sama. Sitten meillä on kaikissa ikäryhmissä on tietyt riskiryhmät ja meidän tulee löytää heidät. No, sit hyvin tärkeää on tämä terveydenhuoltohenkilöstön käyttäytymistieteellisen osaamisen vahvistaminen, eli muutettava meidän toimintatapoja, että me osataan motivoida ja sitouttaa asiakas oman terveytensä edistämiseen. Ja meillä pitää olla myös riittävästi tukipalveluita
tarjota ihmisille, jotka apua tarvitsee. Mä oikein kovasti odotan, että nyt saadaan tämä sosiaali- ja terveydenhuolto toimimaan niin, että päihdeongelmainen saadaan terveydenhuollosta oikeaan hoitoon. No, kunnassa koulujen liikunta, kaikki liikkuu, koulut on täällä jo mainittu useaan kertaan, ja iltapäivätoiminta. Sitten me puhuimme tämmöistä kokonaiskoulupäivästä. Ja myös kuntiin pitää saada terveyden ja hyvinvoinnin edistämisestä vastaava johtaja tai työryhmä, joka tätä toimintaa johtaa. Työikäisten liikuntamahdollisuudet lähelle kaikkea, jotta työelämässä olevat niin kuin ehtivät liikkumaan. Ikääntyneiden palvelut, toimintavajeisten palvelut, ja meidän tulee huomioida, että miten eläkeläisten potentiaaleja voidaan käyttää kunnissa vapaaehtoistyössä. Ja kaavoituspolitiikassa on otettava huomioon luonnon monimuotoisuus. Kolmannen sektorin yhteistyö kolmannen sektorin kanssa on tärkeää, ja eläkeläisten vapaaehtoistyö myös tässä toimme esille, ja terveyden edistäminen eläkeläistapahtumiin, ja erityisesti niin kansalaisryhmät ja kolmas sektori on avainasemassa, kun kehitetään yhteyttä tässä luonnossa toimimiseen. Ja preventio on, alkaa varhain ja jatkuu läpi koko elämän, ja lapset ja nuoret ja perheet on tärkein kohderyhmä. Työikäisiä on Suomessa noin 2 miljoonaa, ja he ovat 40 ehkä enemmänkin vuosia työelämässä. Ja he ovat hyvin keskeinen työryhmä silloin, kun me mietitään niin kuin lasten ja nuorten hyvinvointia, perheiden hyvinvointia ja siinä, että missä kunnossa ihmiset lähtee eläkkeelle ja sitten ikääntyvät. Niin tässä kohdassa työterveyshuollolla on keskeinen rooli, kun tuetaan perheiden hyvinvointia ja työikäisten hyvinvointia. Ja meille selvisi se, että meillä on hyvin haastava viestintäympäristö, me tunnistimme tämän näin, mutta tämä on meille valtava mahdollisuus, miten viestinnällä vaikutetaan ja miten viestinnän tulee olla positiivista ja laadukasta. Ja hyvin tärkeää on vaikuttajaviestintä, se, että me olemme aktiivisia, kun keskustelemme vaikuttajien kanssa. Näin, preventio on hyvin monitahoista ja onnistuminen vaatii vahvaa poliittista tahtotilaa ja pitkän tähtäimen toimintaa, että tätä ei yhdellä vaalikaudella tehdä tätä asiaa. Ja terveyden edistäminen pitää ottaa osaksi kaikkea politiikkaa ja sen pitää perustua tutkimustuloksiin. On tärkeää keskustella asioista, preventiotyötä pitää johtaa. Meidän pitää tehdä preventiosta semmoinen arvostettu myönteinen asia, koska se on säästää rahaa, se lisää tuottavuutta ja tuo kansalaisille suomalaisille hyvinvointia. Ja hyvin tärkeää on se, että kansalaisella on kyllä ihan yksin itsellään vastuu omasta terveydestään. Ja terveydenhuollon ammattilaisten osaamista pitää kehittää ja asennetta pitää muuttaa. Ja meidän on sovittava vastuista, kuka mistäkin asiasta vastaa, niin että me vältetään päällekkäistä toimintaa ja toimitaan yhdessä. Noin, kiitos.